Kuinka olla tikru? Kuinka olla tikru? Kuinka olla tikru on sustakin? Sun täytyy näyttää siis siltä. Ja kuulostaa siltä. Ja käyttäytyä myös niin. Jos vain viivat maalaa poikittain ja vikset parhain päin. Koko kankaronkka tiikeröity näin. Epäilemättä. Jos vaikka kaikki sano titi väliin ja myös ho. Tiikerin pää ääntä ei kai oo. Eiks niin? Ja se on kuinka olla tikru, kuinka olla tikru, kuinka olla tikru on sustakin. Sun täytyy näyttäisi siltä ja kuulostaa siltä ja käyttäytyä myös niin. Ja sen siivoile ja mä kaadan vaan ja aina poukkoilen. Niin senhän tikrut osaa parhaiten. Mä sen tiedän. Ja jos en yhtään koske minä hunajaan, niin tikruhan näkee sen. Olen varmaan toinen tikru, koska itseni ainakaan ole ihminen. Ja se on kuinka olla tikru, kuinka olla tikru, kuinka olla tikru on sustakin. Sun täytyy näyttäisi siltä ja kuulostaa siltä ja käyttäytyä. Onneksi te olette kaikki täällä. Ulkona on kamala myrsky ja... Mitä ihmettä te teette? Raitoja? Jousia? Oletteko tulleet hulluiksi? Teidän pitäisi peittää ikkunat, täydentää varastot, kerätä polttopuita. Talvi on tullut. Ettekä te ole vielä valmiita? Miksi tuhlaatte aikaanne tällaiseen? Miksi itse tuhlaan aikaanne tällaiseen? Minulla on paljon tehtävää. Ainakin minä vielä tajuan, mikä on tärkeää. No, en tosiaan ole ehtinyt keräämään yhtään polttopuita. Tämäkin on minun viimeinen yksinäinen hunajapurkkini. No, tarkemmin ajatellen emme muistuta kovinkaan paljon tiikereitä. Puhu vain omasta puolestasi. Odottakaa! Meidän pitää tehdä se ihan tosi. Tiikeri pettyi muuten kamalasti. Emme kyllä oikein osaa olla tiikereitä. Osaammepas. Jos kaikki hassutellaan. Kuten päiväpaisteinen, se perheeksensä tuntee jokaisen. Kun muistetaan vain nauraa. Ja on mieli iloinen. Sen tunkee kyllä pohjaan sydämen. Ja se on Kuinka olla tikru, kuinka olla tikru, kuinka olla tikru on sustakin. Sen täytyy tuntua siltä, niin näyttääkin siltä ja myös nauraa. Kuinka olla tikru, Kuinka olla tikru? Kuinka olla tikru on sustakin. Se täytyy tuntua siltä. Näyttääkin siltä ja myös nauraa.